Hello, BB-analyysi pukkaa kaikista niistä, jotka on vielä talossa jäljellä. Ensimmäiseksi lähdemme liikenteeseen nuorimmasta, joka on tänä vuonna Kristiina. Vantaan lahja BB-taloon 21 avioliitossa. Sähköasentaja, rakastaa biletystä, askartelua ja meditaatiota. Eli todella, voisin sanoa näin, että pitkälle menevä ei tule kyllä vielä tippumaan. Jos tulee venäjän kielen taidolle hyödykettä olevat viikkotehtävä, niin Krisse pärjää huisin hyvin siinä, koska hän osaa puhua sujuvasti venäjää. Ja sähköasentaja Mimmejä menee pitkälle, uskon kyllä. Niin kun talossa Kristiinan lempinimi on Krisse, niin sitten Krisse on nyt niin kun herännyt oikein kunnolla nyt vasta. Hänelle piti antaa aika, mutta hän on nyt niinku herännyt, kun on päässyt taloon. Mutta tämmöistä hiljaa hyvä tulee. Eli Krisse on tämän näköinen. Nyt puhumme tästä kaverista. Roopesta. Roope, 22. Vuoden vanhempi kuin Krisse. Espoolainen sinkku ja ei ole lapsia. Työskentelee Finkinolla, harrastaa Tinder-reffailua lisäksi uusia asioiden kokeilemista. Niin muuten minäkin harrastan uusien asioiden kokeilemista. Nytten esimerkiksi logistiikka-alan opiskelua on minulle ihan uusi asia. Ja viimeisimpähän. Ja sit hän on innostunut sulkapallosta ja biljardista. No sepä kivaa, sulkapallo ja biljardi. Onneksi ei ole tennistä, koska se on mun mielestä ehkä tylsin laji, kun seurataan vaan tommoista niinku boing, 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 boing. Tommoista niinku pallon ylitystä verkon yli. Ja kasvissyöjä. Roope kyllä ajattelee, ajattelee ekologisesti. Säästää luontoa, kasvissyöjä. Minähän olen vannoutunut lihansyöjä. Minunhan se pitäisi siirtyä kasvissyöjäksi, mutta en suostu. Tykkään lihasta liikaa. Ja Roope BB:ssä. Ehkä yli puolen välin, veikkaan. Ehkä yli puolen välin. On ehkä tämän vuoden tämmönen, mitä se nyt tästä hakee, Christian Heiskarin tyyppistä hahmoa BB-talossa. Sitten Ella 23 ja Helsinki transnainen. Opiskelee restonomiksi ja työskentelee kahvilassa ja hän muutti kolmisen vuotta sitten Jyväskylästä ja yllätys yllätys, naisen kiinnostuksen kohteet, muoti ja vaatteet. Tyypillinen nainen. Oma analyysini, niin kuin viime vuoden Kevin, niin tässä on huomattavasti tämmöinen niin kuin yhtenäisyys siinä mielessä, että Ella voi päästä ihan finaaliin asti, koska BB on erikoishenkilöiden kilpailu ja erikoiset henkilöt pääsee pitkälle. Joten mä kyllä rankkaisin Ellan tonne finaaliviisikkoon, ellei jopa ihan sinne finaalikaksikkoon. Koska BB on erikoinen kilpailu. Ja sitten on Joel.
24V Jyväskylästä. Nuorison vapaa-ajan ohjaajaksi opiskellut ja sitten viherrakentaja. Hei, meikäläinen on puutarhori. Olemme samiksia. Wow! Sitten hän ei harrasta mitään. Missä sun elämä on ollut? Elämässä pitää harrastaa, jotta siinä on rikkaus. Ja mitäs muuta? Ja niin kuin meikäläinen harrastaa pleikkaria ja soittaa kitaraa. Minähän soitin kitaraa, mutta pelaan edelleen pleikkaria. Ja nyt, mitäs sitten? Sasa. Ja hetkonen. Ennen kuin siirrytään Sasaan, niin sanon vielä Joelista sen, että hän on varsinainen riimauksen mestari, mutta riimaus on vaikeaa, sitä riimaus on helpompaa. Mutta pääseekö riimauksella pitkälle BB-talossa? Veikkaan top 10. Ei tule vielä tippumaan lähiaikoina. Ja Sasa. Ja nyt Sasa. Nyt mennään kaksi numeroa ylöspäin, 26 vuoteen. Ja Sasa on Turusta, sieltä Aurajoen rannoilta, ja hän on kauppatieteiden kandidaatti, ja hän opiskelee myös Ruotsissa ja Hollannissa. Kansainvälinen nainen. Ja sitten tuli korona. Tietenkin. Korona se vie aina kaiken. Hän on puoliksi virolainen, ja sitten eron jälkeen hän kasvoikin sateenkaariperheessä. Olemme erilaisia. Ihmiset tarvitsee erilaisuutta. Erilaisuus on hyvästä. Hyväksyn erilaisuuden. Sitten mennäänpä Arttuun. Hän on myöskin 26V ja Hän on Oulusta, mutta oikeasti Nivalasta. Hän on tuotantoinsinööri, no sepä kiva. Tuotantoinsinööri, jolla on nähkäruotsi ja näyttää rokkarilta. Joelin kanssa kivasti tulee toimeen BB-talossa. Arttua en kyllä näe hirveästi. Saattaa ehkä nippanappa finaali kymmenikköön, mutta ei finaali viisikkoon. Top 10. Ja sitten 32-vuotias Kati. Varsinainen jekkuilija BB-talossa. Ja CrossFit-valmentaja, personal trainer ja baarimekko. Teet sä baarimekon hommissa tämmösiä CrossFit-juomia? Eli terveellisyyspommeja. Sehän olisi kivaa. Ja hän sitten opettaa myös peruskoulussa. No sepä on kiva se. Toimelias nainen. Kannattaa tulla Vaasasta, jos on haluaa olla toimelias. Ja sitten että baarimekko ja CrossFit ja personal trainer. Joo, ihan kiva trio. Siinä voi yhdistää terveysjuomat aika hyvin. Kati on hauska henkilö BB-talossa seurattava, mutta mä en oikein osaa sijoittaa. Tuleeko hän menemään yllätysten kautta ihan finaaliin asti vai tippuuko aikaisemmin? En tiedä. Ja Sami, Keravan lahja BB-taloon, 27, ja lempinimi on Kessu. Lastenhoitajana päiväkodissa ja harrastuksen kuuluu salibändin pelaaminen ja valmentaminen. Ja kuuluu vapaamuurareihin. Ihan perussuomalainen mies. Hoidat lapsia tarhassa, pelaat salibändiä ja valmennat. Ihan hyvä kombo. Mutta Kessu
höllennä vähän noita sun mielipideitä. No välillä niin kärkkäisiä, että mä en saa niistä oikein selvää. Mutta jos nyt, no, jos mä nyt ihan tunnen tätä oikein, niin kyllä Kessu menee sinne ihan top. Jos se höllentäisi mielipiteitä, niin ehkä sitten top 5, mutta tulee kyllä tippumaan sitten, kun alkaa olemaan top 15. Koska kuulemma hän kuorsaa. Ei voi tietää. Sitten Olli-Pekka. Nyt tultiinkin Etelä-Suomeen ja Vantaalle. Ei ole lapsia ja naimisissa on Liperissä syntynyt raskauton kuljettaja. Ja sitten soittaa sähkökitaraa täysin, anteeksi kielenkäyttäni, mutta tämä on oikeasti bändin nimi. Olli-Pekka soittaa täyspaska bändissä. En ole ikinä kuullutkaan, varmaan joku vantaalainen paikallinen bändi. Ja OP, jos avautuisi enemmän, avautuisi vaan enemmän. Nyt pyörii vähän siellä ja täällä, mä vähän niin kuin jäänyt taustalle. Mutta vähän niin kuin Katikin, niin mä vähän vaikea sijoittaa OP:ta. Voi yllättää. Sitten Paula Porist. Porin Paula. Kiva äänensävy. Todella miellyttävää seurata hänen toimia BB-talossa. Ja personal traineria. Sitten kuuntelee podcasteja. Ihan mielenkiintoinen henkilö. Mutta niin kuin OP ja Kate, niin Paulaakaan en pysty oikein sijoittamaan, koska on niin arvaamaton. Hän voi yllättää. Ja Paula on muuten sinkku, 40 sinkku. Mutta mitä mä oon nähnyt, niin Arttu on kiinnostunut vanhemmista naisista. Olisi kiva nähdä Arttu ja Paula, mutta nyt siellä on Arttu ja Ella olleet käsikynkässä, niin kyllähän tämä tästä. Ja sitten saunamajuurissa ja kylästä Marko 34. Hän asuu yksin oma kotitalossa. Ja sitten hän on yrittäjä ja maataloustöistä karaoke-isännöintiin harrastamaan puutarhan hoitoa ja mies. Ja sitten kesäteatteri ja sopimuspalokunta toimintaa. Hyviä harrastuksia. Ja mitä mä oon nähnyt Markoon, niin sitten varsinainen päälle pääsmäri. Niin kuin Kessukin hellentäis vähän. Ei ehkä tippuisi ihan heti. Mutta jos se jatkaa päälle pääsmäröintiä, niin sittenhän se tietenkin tippuu heti. Samoin kuin Kessun voisi höllentää mielipiteessä vähän sen, niin että sitä voisi katsoa. Koska Kessu ja Marko ovat vähän tämmöisiä vähän raskaita henkilöitä seurattavana BB-talossa. Kuka nyt semmoista haluaa katsoa? Se pitää olla viihdyttävää ja sitten vähän tämmöistä yöluokan viihdettä. Ja sitten säästin parhaimman viimeiseksi. Timo Liini. Käärmemies. Eläinten hoitaja ja korkeasaarasta ja 53V. Mutta parasta se on siinä, että se on just. Hän asuu Loviisassa. Loviisalaisuus kunniaan. Timppa on kiva ihminen. Timpalla on kivat jutut ja Timppa pääsee pitkälle. Mä veikkaan, jos nyt pitäisi tästä ihan kylmältään sanoa, niin tämän vuoden BB-finaalissa on Timppa, Timo
eläintenhoitaja Lovisosta saa vastaansa bad bitchin, niin kuin mediassa sanotaan, Ellan. Mä veikkaan, että BB-finaalissa on Timo ja Ella, eli talolaiset, mökkiläiset, veks. Ja sittenhän sieltä on jo pudonnut Tiia ökassa, Minna valehäädetyn jälkeen mökiltä himaan, ja sitten on Niko, joista enemmän olisin halunnut, että Niko olisi jäänyt. Minna oli myöskin vähän semmoinen outo lintu, suntio, ja Tiiasta en oikein sano mitään selvä, ja Sini häädettiin henkilökohtaisesti syytten takia. Tästä tuli nyt vähän liian pitkä video, mutta tässä oli mun BB-video. Kiitos.